Niin hei, puhutaan betsaamista vielä. Siis sä tykkäät tehdä vetoa. Lyötkö sä yleensä voittaja vai tulosvetoa? Vai mitä tulosvetoa. Okei. Mä lyön aina tulosvetoa. Sitten no, kun kohdalla on käynnissä, niin kyllä mä silloin moni vetoja ja tolleen. Mutta siis kyllä se tulosveto on mun juttu. Se on astaa kyllä. Mulla jotenkin KHL-betsaukset meni koko kauden sillä, että mä en voittanut mitään. Jokerit pelasti että se ihan koko ajan ylös alas. Mut sit nyt tän ääri, mitä mulla mä oon betsannut, kun mä Twitterissä aina välin laittelen, niin. Niin olisiko 12 peliä on betsannut ja voittanut 9, että ne on mennyt... Oho! Ne on mennyt... Siis se 12 pelissä vetänyt 9 tulosvetoa oikein. Mille helvet? No en mä tiedä. Mut mä aina semmonen, mä vielä lyön niinku totta kai... Mietin, katon tosi tarkkaan kaikki, että kuka pelaa ja bla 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 ja näin, mutta sitten mulla on paljon semmoisia taikauskonumerojuttuja ja sitten yleensä ne voittaa.